Moi ja tervetuloa Cocktailin pariin. Tänään meidän kuinkossa tehdään drinkki nimeltä Fernet Cup No. 1. Todellakin, tuli fernettipullo hommattua. Mulla on litrane ja sitten mitä drinkkejä sitä voi tehdä. No yksi ollaan nyt ainakin tehty. Sitten Krista Aarinen Butchers Banker Vaasasta, että joo, te Fernet Cup No. 1. No tehdään se sitten. Tässähän on siis käytännössä Fernet Mulehan tää on, mutta hieno nimi. Tehdään se kahdella tapaa. Tässä on eksperttiversio olemassa, salainen ainesosa. Sitten kokeillaan tähän normiversio. Ja katsotaan, ravistettu juoma, mitä tähän Fernet Cup No. 1 tulee. Yllättäen Fernet Brancaa, 39-pinnainen italialainen maha ja mauste katkeaa. Sitten sokerilientä, tänään tehty. Tuoretta limemehua. Sitten expert-versio, mä käytän sitten kananmunan valkuaista. Ja sitten ginger beeria. Mä käytän nyt Fevertreeltä. Kiva tämmönen puolilitrainen, niin mä voin tehdä nämä kaksi. Ja kuvaa varten mulla riittää sitten, jos niikseen. Koristellaan vähän limellä. Ja jos olisi minttua tuoretta, minttu on tietenkin klassinen yhdistelmä. Mulla on jo jäät näissä kipoissa. Ja mä ravistan suoraan sitten semmonen dirty dump. En enää uusille jäille siivilöjä. Sitten ihmetellään. Ja ihmetellään nimenomaan, tuoko se kananmunan valkuainen nyt sitä juttua. Huvetaan he tekee. Sen verran, mitä jos katsoo Fernet Brancan sivuilta, niin niillä on sitten ohjeena 4,5, sitten oli 2 sokeri, 2 lime, ja jos käyttää 2 kananmunan valkuaista. Sitten kun siinä on semmoinen Vimeo-video siitä, niin sit sokeria olikin vain 1. Eli jos teette tämmöisiä videoita, niin kattokaa, että ne tässä mä sitten sivun kanssa. Mutta mä en käytä 4,5. Mä ajattelin, että mä käytän suoraan sitä 5, 2,5. Kananmunan valkoistakin mulla on 2,5. Niin menee osissa helpommin. Mut Suomen ravintoloissa tää tehtäis varmaan 4 sentillä ihan käytännöllisyyden vuoksi. Kaikki mitat on semmosia. Tänään tulee juotua paljon fernettiä. Todellakin, 5 senttiä fernettiä. 2,5 sokeri. Tää on 1:1 tehtynä. Voisi olla vähän vähemmänkin. Tässä 2,5 lime. Nyt riittääkö tää mulla? No just. Sitten lyödään tähän toiseen tai 2,5 kananmunan valkoinen. En myöskään kuivaravista yhtään semmoista. Pois se meistä. Ruvetaan sit hommia. Noin. Ohjelmien sanottakoon, että minä teen punneuksia päivittäin tosi monta. Dumpataan tohon. Tää on tietenkin vaahtoisempi. Ja sit lisätään meidän ginger beer. On ruskeampi vaahto tässä ei-kananmunan versiossa. En edes koristele tällä hetkellä, vaan uppoa toi lime kuitenkin. Ja siitä 2 Fernet Cup No. 1. Toinen ilman kananmunan valkoista, toinen kananmunan valkoisella. Sitten maistellaan. Eli jos tämmöisiä tilaisia ravintolassa, niin melkein sanoo vaan, että Fernet mulle, niin varmaan. Ja sitten ginger beerillä, koska ginger ale todennäköisesti maistuu ihan eriltä. Tässä kananmunattomassa versiossa niin tosi raikas alkumaku, se on tosi semmoinen kirpsakka. Ja sit fernetin yritit, se katkeruus tulee sieltä.
Yllättävän voimakas siis. Joo, on tää voimakas, mutta peittää niinku ton makeuden ja ton sen limen, sen sitruksisuuden tallensa. Joo, tää on tämmönen niinku muuli aikuisten maku. Miten sit kananmunaversio? Vieläkin kuivempi. Kyllä sieltä tulee jo pieni inkivääri, semmonen pieni polto. Joo, yllättävän kuiva. Jopa 2,5 sokeria. Jos mun pitäisi valita, mä menisin tällä. Joo. Joo, ehdottomasti. Hei. Kiitoksia teille. Kiitoksia vinkistä, Krista. Ja näemme taas.